suuntaan, hengitä tänne päin. Puhalla huuda tuuleen, kenen tää tunne on. Avaa sun suu nyt, avaa, anna mun juoda se. Anna mun juoda sun ääni, keneen mä menen. Mä teen merkinnät ihoon, viel yks suudelma varastoon. Halaamaton halaus, onks tää käsi sun vai mun? Seinät muuttui paperiksi. Kaikki kuuluu, ihan kaikki. Ruudun takana pieni poika potkii yksin palloa. Sillä on hikinen naama ja väsyneet silmät. Vanha nainen kävelee pelon poikki kotiin. Pelon poikki, pelon poikki. Hikinen naama ja väsyneet silmät. Mä painan mun suun vaatteeseen kii. Imen sen ankaraa pintaa. Mussa jankuttaa turva ja väli. Turva ja väli. Mä en aio osata etäisyyttä, tätä hihapuhetta. Hihapuhetta, hihapuhetta, puhetta. Etsin